Siirrytään pykälään 5, kouluhankkeiden rahoitusvaihtoehdot. Ja, tässähän kaupunginhallitus esittää valtuustolle, että valtuusto antaa kaupunginhallitukselle valtuudet edellä selostettujen investointiohjelmaan sisältyvien kouluhankkeiden osalta käyttää kiinteistöliisin rahoitusta lainanoton vaihtoehtona. Mikäli kaupunginhallitus harkitsee kiinteistöliisingin käytön tarkoituksen mukaiseksi hankkeen toteutuksen kannalta. Rahoitusvaihtoehdon valinta tehdään kunkin koulukiinteistön osalta erikseen. Ja tässä vaiheessa mä pyytäisin, että hallintojohtaja Ulla Nykänen avaisi tätä asiaa pikkasen meille, niin sitten aloitetaan keskustelu. Eli tässä on kysymyksessä oikeasti tällaisten valtuuksien myöntäminen kaupunginhallitukselle, eli kysymys on kahdesta rahoitusinstrumentista, jotka on yleisesti käytössä kunnissa näissä investointikohteissa, ja niissä on, ne on kustannuksiltaan lähes samanhintaisia, että kummallakin rahoitusinstrumentilla on omat hyvät ja omat huonot puolensa, ja tarkoitus todella on sitten ensin puheenjohtajiston kanssa keskustella, että onko esimerkiksi kiinteistöliising, jota meillä ei ole aikaisemmin käytetty, niin jossakin kohteessa sellainen rahoitusvaihtoehto, joka voitaisiin ottaa käyttöön. Mutta kaikki vaihtoehdot on auki, myöskin se, että yhtään kohdetta ei kiinteistöliisingillä rahoiteta. Että tämä asia punnitaan ja harkitaan perusteellisesti ennen kuin siitä sitten esityksiä hallitukselle tehdään. Kiitos Ulla. Avaan keskustelun tästä rahoitusvaihtoehdosta, jota siis delegoidaan nyt kaupunginhallitukselle. Ei ole pyydettyjä puheenvuoroja, eli esityksen mukaisesti. Hyvä. Sitten siirrytään kohtaan 6, kaupunginjohtajan erosopimus.